eilen kuuntelin Camille Baglian. Mä en tiedä valitettavasti minkä alueen tohtori hän on. Mut hän puhui just tästä niinku. Laitetaan se tähän alareunaan. Laitetaan tuon alueen tohtori. Kuitenkin siis mielenkiintoinen hahmo. Mä oon aikaisemminkin kuunnellut hänen luentojaan ja nyt mulla on lunttilappuja, koska I don't wanna fuck it up. Et siis se kävi just sitä läpi, että miten infantiilia se seksuaalinen häirintä oli ollut. Et siis sillai, no, jos sä menet jonkun luo ja sillai vaan niinku alat tumputtaa, niin onhan se aika semmoista. Siis sehän on siis, sehän on se, mitä ne perus, se niinku stereotyyppinen tommonen niinku itsensä paljastaja tekee. Et se on tuolla jossakin metsässä ja sitten se ryömii sieltä niinku se trolli onkaan tai niinku mörkö mikä ikinä. Niin sitten paljastaa itsensä, masturboi ja lähtee pois. Että se on oikeasti niin kuin tommosella tasolla. Ja mun mielestä se on jotenkin jännää, että ihminen, jolla on noin paljon valtaa, noin paljon rahaa, ja on, ilmeisesti pystyy toimimaan todella monella elämän osa-alueella todella hyvin, niin sitten toi on tommosta. Mm. No, tämä on mun mielestä se... No tämä menee, tietyllä tavalla tämä menee mun mielestä siihen vanhaan Jerry Seinfeldin vitsiin, jossa hän sanoi sitä, että miesten evoluutio on jäänyt siihen, että jos nähdään niin kuin joku kohde, kaunis kohde, mihin halutaan vedota, niin se, että mihin asti me ollaan edistytty, on se, että jos me istutaan autossa, niin me painetaan torvi. Tämä on se taso, mihin evoluutio on meidän tuonut, tai se viheltäminen. Sit siihen asti niin kuin se kekseliäisyys riittää. Joo. We want women. How do we get them? Oh, we don't know about that. We don't know. The next step after that, we have no idea. This is why you see men honking car horns, yelling from construction sites. These are the best ideas we've had so far. The car horn honk, is that the beauty? Have you seen men doing this? What is this? The man is in the car. The woman walks by the front of the car. He honks the... This man is out of ideas. How does this... I don't think she likes me. Et se on yksi asia mun mielestä. Et mä puhuin tästä viime viikon loppuna. Itse asiassa juurikin tässä samaisessa Dynamo-baarissa, niin tuossa tiskin päässä, niin kahden miehen yhden naisen kanssa. Ja tämä alkoi tämä keskustelu siitä, että toinen näistä kavereista miehistä sanoi, että hän ei ymmärrä tätä kukkaruukkuun tumputtamista. Minkä takia ton tyyppiset ihmiset tekee tota. Ja sitten... Jossain vaiheessa eteni se keskustelu siihen, että seuruessa ainoa oleva nainen sanoi sitä vain, että kun miehet on niin tyhmiä, tai siis että miehet on niin yksinkertaisia jollain tavalla, että siihen ei vaadita niin kuin tavallaan mitään muuta. Mä näen ton koko asian sillä tavalla, että joo, että se on infantiilia kyllä, mutta että mun nähdäkseni tuossa on just nimenomaan enemmän kyse siitä, että on elänyt semmoisessa ympäristössä, jossa on niin paljon tottunut niin suureen valtaan, että tavallaan se itse asema alkaa vähän tylsistyttää ja sitten tulee semmoinen olo, että mä haluan kokeilla sitä, että kuinka pitkälle mä voin viedä tiettyjä juttuja. Tuo on hyvä pointti. Että mulla on maailman kuumin supermalli, tulee mun huoneeseen. Ja mä voin vaan tämmöisenä niin kuin läskinä, melko rumana äijänä niin kuin avata mun kylpytakia, ruveta nauttimaan itsestäni. Että jotenkin, et siinä niinku tavallaan haluaa myöskin nähdä sen, että et mä voin vaan tehdä näin, joo, koska siis mä oon niin niinku kova äijä. Joo. Siis... Että siinä tavallaan se törkeys ja se infantiilius on ehkä osa sitä, minkä takia se on mielenkiintoista niille ihmisille, että et haluaa vaan niinku osoittaa sen, että et millainen alfa mä pystyn oikeasti tämmöisessä tilanteessa olemaan. Mutta siinähän se ongelma on, että kun se oikea alfa olisi se, joka iskisi sen supermallin, niin, pokaisi sen. Juu, totta kai. Tämä on siis ihan selvää, että kysehän on myöskin Napoleon harhasta. Mutta et mä luulen, että siinä taustalla on kuitenkin tietyllä tavalla vähän ton tyyppinen ajattelu. Että se ei ole pelkästään sitä, että... Kyllä mä luulen, että osa näistä tyypeistä kuitenkin tiedostaa sen, että kuinka typerää tämä on. Että joo,
tietyllä tavalla seurataan biologisia viettejä, jotka itsessään on typeriä. Mm. Siis mun mielestä se on esimerkiksi hyvä, mitä Slavoj Žižek joskus sanoi siitä, että jos me nähtäisi, tai aina välillä, kun hän harrastaa seksiä, niin hän pysähtyy miettimään sitä, että mimmos tää on. Joo. Ja siinä kohtaa se muuttuu, se koko hauras rakennelma, mikä siinä on, muuttuu todella naurettavaksi. Siinä on tosi vaikea suhtautua siihen enää samalla tavalla. Kyllä. It happens that while one is engaged in sexual activity, all of a sudden one feels stupid, one loses contact with it. As if, my God, what am I doing here? Doing these stupid repetitive movements and so on and so on. Et sinänsä niin kuin ylipäätään biologinen lisääntymiseen johtava toiminta tai se, mitä me harrastetaan, niin se on absurdia on se. Jollain tavalla. Ja siihen koko tähän kuvaan sisältyy. Ja kyllä mä luulen, että nämä tyypit on ollut niin kuin tietoisia siitä, että mistä siinä tavallaan niin kuin oikeasti, että kuinka typerää tämä on, että mä seison tässä ja tumputan kukkarukkuun. Mutta et ehkä se on ollut osa sitä. Ehkä se on osa sitä viehätystä. Että tämä on niin älytöntä. Ja silti mä voin tehdä. King of the world. Tyylinen ajatus. Joo.